Nyt kun me tiedetään vähän, mitä se tekoäly on, niin katsotaanpa seuraavaksi, mitä laki sanoo. Eli mitkä on koulutuksen järjestäjän velvoitteet lainsäädännön pohjalta. Käydään läpi näitä yhteisiä periaatteita, mitä koulujen ja oppilaitosten pitää ottaa huomioon. Aloitetaan ihan perusasioista. Mikä on se ihan ensimmäinen homma, joka koulutuksen järjestäjän pitää tehdä? Ihan ensimmäisenä pitää itse linjata, eli päättää ne säännöt, mitä ja miten tekoälyyn käytetään siellä omassa organisaatiossa. Tämä koskee kaikkia osa-alueita, opintohallintoa, opetusta ja opiskelua sekä tietysti ohjausta. Samalla järjestäjän pitää miettiä ja arvioida, että tarvitseeko henkilöstöt perehdytystä tai tarkempia ohjeita niihin uusiin systeemeihin. Okei, eli ensin on omat säännöt ja ohjeistus. Henkilökunta ja oppijat käyttää vain niitä palveluita, ohjelmia ja appeja, jotka koulutuksen järjestäjä on ottanut käyttöön. Koulutuksen järjestäjä vastaa aina niistä tekoälyjärjestelmistä, jotka se tarjoaa tai on hankkinut käyttöön. Niiden pitää olla lainmukaisia. Käytännössä koulutuksen järjestäjän on arvioitava, miten ne täyttää kaikki lainsäädännön velvoitteet. Huomioitavaa lainsäädäntöä on paljon. Esimerkiksi tekoälyasetus, tietosuoja-asetus eli GDPR, tietosuojalaki, tekijäoikeuslaki, tiedonhallintolaki, hallintolaki, digipalvelulaki, hankintalainsäädäntö, yhdenvertaisuuslaki, tasa-arvolaki ja sitten vielä kaikki ne koulutuksen omat erityislait, kuten varhaiskasvatuslaki, perusopetuslaki, lukiolaki tai laki ammatillisesta koulutuksesta, laki tutkintokoulutukseen valmentavasta koulutuksesta, laki vapaasta sivistystyöstä ja laki taiteen perusopetuksesta. Kaikki nämä pitää ottaa huomioon siinä käytännön toteutuksessa. Kolmas kohta liittyy varmaan sitten itse opetukseen, opetussuunnitelmiin ja tutkintojen perusteisiin. Aivan. Tekoälyn käytön tulee olla linjassa opetussuunnitelmien ja tutkintojen perusteiden kanssa. Tämä on tärkeä. Entä se oppijan turvallisuus? Tekoälyhän voi tuottaa ja näyttää vaikka mitä sisältöä. No neljäntenä, koulutuksen järjestäjän on varmistettava, että kun tekoälyä käytetään, niin se oppija ei joudu markkinoinnin, mainonnan tai minkään aatteellisen manipuloinnin kohteeksi. Pitää myös varmistaa, ettei sieltä tule mitään kasvun ja kehityksen kannalta haitallisia sisältöjä tai menetelmiä. Tähän liittyy myös se, että pitää huomioida niiden palvelujen ja sovellusten mahdolliset ikärajat. Ne ikärajat voi tulla suoraan laista, tai sitten ne voi olla palvelun omissa käyttöehdoissa. No miten sitten se itse hankintaprosessi? Koulutuksen järjestäjän osalta pitää tekoälyjärjestelmän käyttöönotosta aina arvioida, onko kyseessä hankintalainsäädännön mukainen hankinta. Jos on, niin pitää noudattaa paikallisia hankintaohjeita. Koulutuksen järjestäjän pitää suunnitella ja laatia etukäteen selvät toimintaohjeet. Miten erilaisia tekoälyjärjestelmiä otetaan paikallisesti käyttöön, miten niiden lainmukaisuus varmistetaan ja miten koko prosessi dokumentoidaan luotettavasti. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on tasa-arvo ja syrjintä. Juurikin näin. Koulutuksen järjestäjän on edistettävä yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa toiminnassaan aktiivisesti. Tulee varmistaa, ettei se tekoälyn käyttö aiheuta mitään lainvastaista syrjintää. Tämä syrjintä voisi tapahtua esimerkiksi niiden algoritmien tai tekoälyn opetusdatan vinoumien tai virhepäätelmien takia. Ja siihen pitää sitten kiinnittää erityistä huomiota. Me puhuttiin lainsäädännöstä, mutta miten se EUn oma tekoälyasetus? Mitä se käytännössä tarkoittaa organisaation ja opettajien kannalta? No se on just seuraava iso kokonaisuus, jonka koulutuksen järjestäjän tulee arvioida. Aina kun suunnitellaan jonkun tekoälyjärjestelmän käyttöönottoa, niin ihan ensimmäisenä pitää selvittää, kuuluuko se järjestelmä ylipäätään EUn tekoälyasetuksen soveltamisalaan vai ei. Arviointi tapahtuu peilaamalla sitä käyttötapaa asetuksen määritelmään tekoälyjärjestelmästä. No entäs jos se kuuluu, mitä pitää tehdä silloin?
Sitten koulutuksen järjestäjän täytyy määrittää ne järjestelmän tarkat käyttötavat ja arvioida sen järjestelmän riskiluokitus sekä missä roolissa se käyttää tekoälyjärjestelmää. Tekoälyasetus nimittäin luokittelee ne tekoälyt riskien perusteella. Ja just se riskiluokituksen sekä siihen sisältyvien poikkeuksien pohjalta koulutusjärjestäjän pitää sitten arvioida, mitä velvoitteita sen käyttöönotosta seuraa ja suunnitella tarkasti, miten ne velvoitteet käytännössä toteutetaan. Selvä. Eli ensin selvitetään, sovelletaanko asetusta, sitten määritellään riskiluokka ja sen mukaan toimitaan. Mutta miten se henkilöstö, eli opettajat ja muut, riittääkö, että johto tietää näistä? No ei se kyllä riitä. Koulutuksen järjestäjän tulee parhaansa mukaan varmistaa henkilöstön riittävä tekoälylukutaito. Tämä velvoite koskee just niitä tilanteita, jos siellä koululla on käytössä sellaisia tekoälyjärjestelmiä, joihin sitä tekoälyasetusta sovelletaan. Eli henkilöstölle pitää opettaa, mitä nämä järjestelmät on ja miten niitä käytetään oikein ja turvallisesti. No niin, tekoälyasetus tuli selväksi, mutta entäs tietosuoja, tietoturva ja tiedonhallinta? Nämähän on ihan ytimessä, kun käsitellään oppilaiden tietoja. Kyllä vain. Harkittaessa tekoälyjärjestelmän käyttöönottoa, koulutuksen järjestäjän täytyy tarkistaa, että sen kyseisen järjestelmän tietosuoja, tietoturva ja tiedonhallinta vastaa lainsäädännön vaatimuksia. Ja tämä tarkistus tehdään varmaan sitten joskus siinä käytön ohessa. No ei missään nimessä. Tämä tarkistus on tehtävä ennen järjestelmän käyttöönottoa ja siitä pitää laatia sitten asianmukainen dokumentaatio, eli paperit talteen. Ja näiden vaatimusten pitää täyttyä koko sen ajan, kunnes järjestelmän käytöstä luovutaan kokonaan. Siinä tarkistuksessa pitää myös muistaa se koulutuksen järjestäjän velvoite tehdä tietosuojan vaikutusten arviointi, eli DPIA. Ja mahdollisesti on myös tehtävä ennakkokuuleminen tietosuojaviranomaisen kanssa. Okei, eli ensin tarkistetaan turvallisuus ja lainmukaisuus, mutta miten se ihan käytännön työ? Mitä sinne tekoälysovelluksen uskaltaa sitten opettaja tai oppija laittaa? No, koulutuksen järjestäjän tulee ohjeistaa sekä henkilöstöä että oppijoita. Ohjeistuksen ydin on, että salassa pidettävää tietoa, ei julkista tietoa tai henkilötietoja ei saa automaattisesti syöttää tekoälyjärjestelmään. Tämä kielto on voimassa niin kauan, kunnes on täysin varmistettu, että se järjestelmä on niiden käsittelyyn varmasti turvallinen ja täyttää kaikki ne tietosuojan, tietoturvan ja tiedonhallinnan vaatimukset. Voisitko vähän tarkentaa, mitä tämä listaus käytännössä tarkoittaa koulumaailmassa? Näitä tietoja on muun muassa ihan perusasiat, kuten nimi ja henkilötunnus, mutta myös kaikki sanalliset arvioinnit oppijoista, pedagogiset asiakirjat, kaikki terveystiedot, esimerkiksi uskonnolliseen vakaumukseen liittyvät tiedot. On tosi tärkeää huomata, että se henkilötietojen käsite on laaja. Se kattaa myös esimerkiksi oppijan kuvan ja äänen, oli se sitten puhetta tai laulua. Aina kun se kuva tai ääni on yhdistettävissä siihen niin kuin tiettyyn oppijaan. Lisäksi pitää muistaa, että se järjestelmä voi itsekin kerätä laajasti erilaisia tietoja käyttäjästä ja sen järjestelmän käytöstä vaikkapa seurantateknologioiden avulla. Ja nämäkin kerätyt tiedot luokitellaan henkilötiedoiksi. Selvä. Ei siis mitään henkilötietoja mihinkään, ellei ole järjestelmästä ihan täyttä varmuutta. Miten sitten näiden asioiden tiedottaminen oppilaille ja henkilökunnalle? Koulutuksen järjestäjän tulee varmistaa, että henkilöstölle ja oppijalle kerrotaan siitä henkilötietojen käsittelystä. Sen informoinnin pitää olla tiiviissä muodossa, läpinäkyvää, helposti ymmärrettävää ja selkeällä kielellä. Tässä pitää huomioida kohderyhmän tarpeet ja ikä, eli alakoululaiselle kerrotaan asiat ihan eri tavalla kuin toisen asteen opiskelijalle tai opettajalle. Heti kun aletaan puhua sisällöistä, niin mieleen hiipii seuraava iso kysymys, tekijänoikeudet. Mitenkäs ne otetaan huomioon näissä tekoälyhommissa? Tekijäoikeuslakia sovelletaan myös tekoälysovellusten opetuskäyttöön.
Tähän lasketaan mukaan myös ne opetusta koskevat erityispykälät. Tämä tarkoittaa, että koulutuksen järjestäjän velvoitteena on huomioida nämä tekijänoikeuskysymykset ihan joka vaiheessa, kun niitä sovelluksia ja järjestelmiä hankitaan, kun niitä otetaan käyttöön ja kun niitä käytetään tai hallinnoidaan. Tietysti nämä pitää näkyä myös niissä linjauksissa ja ohjeissa, jotka henkilöstölle annetaan. Okei, eli laki on laki, vaikka olisi tekoälylaki kyseessä. Voiko tekoälypalvelu syöttää jonkun kirjoittaman kirjan tai ammattikuvaajan ottaman kuvan? No teosten käyttäminen tekoälyn kouluttamisessa on kielletty, jos siihen ei ole lupaa siltä teoksen tekijäoikeuden haltijalta. Sen sijaan sinne voi sinne tekoälysovellukseen syöttää sellaista sisältöä, joka on tekijänoikeuden suoja ulkopuolella. Ja tietysti voi käyttää avoimia sisältöjä, jos niiden käytölle ei ole asetettu mitään ehtoja. Näitähän on olemassa runsaasti. Sellaista niin kuin tekijäoikeudesta vapaasta aineistosta hyviä esimerkkejä on CC0-lisensoidut aineistot, ja ne soveltuu just hyvin tähän opetus- ja koulutuskäyttöön tekoälyn äärellä. Selvä, eli ei saa syöttää luvatta, mutta käännetäänpäs tämä toisinpäin. Saako se teksti tai kuva, jonka ChatGPT tai joku muu tekoälysovellus on tehnyt, niin saako se tekijäoikeussuojan? Lähtökohtana on, että tekoälyn tuottama sisältö ei yleensä saa tekijäoikeussuojaa. Syy on se, että se ei täytä ihmisen luovan työn kriteeriä. Se on koneen tekemä. Jotta se lopputulos, se sisältö, voisi saada tekijänoikeussuojan, niin sen pitää olla pääosin ihmisen luomaa ja sen pitää ylittää se niin sanottu teoskynnyksen vaatimus. Eli olla riittävä omaperäinen, pelkkä koneen tuotos ei siis riitä. Koulutuksen järjestäjille on tekoälyn suhteen asetettu velvoitteita, joiden noudattaminen on välttämätöntä. Niistä puhuttiin jo aiemmin. Nyt mennään suosituksiin. Nämä ei ole velvoitteita, mutta ovat nimensä mukaisesti suositeltavia. Tässä kohtaa tulee tehdä selvä ero ja muistaa, että opetussuunnitelman ja tutkintojen perusteet ovat kuitenkin aina velvoittavia. Ja minulla vaihtui muuten kaveri tässä matkan varrella. Kukas sinä olet? Matti ja eduksilta samasta poppoosta. Aloitetaan ensimmäisestä suosituksesta. Koulutuksen järjestäjien kannattaa varmistaa, että käyttöön otettavat tekoälyjärjestelmät valitaan niin, että niiden käyttö opetuksessa on pedagogisesti perusteltua ja ne edistää niitä opetussuunnitelman ja tutkintojen perusteiden mukaisia tavoitteita. Aivan! Tekoäly uutena teknologiana on osa perusteissa määriteltyä digitaalista osaamista kaikilla kouluasteilla. On olennaista, että me käytetään tekoälyä tavalla, joka edistää oppijoiden oppimista. Ammatillisen koulutuksen kaikkien alojen ammattitutkintojen perusteisiin lisätään vuosien 2025-2027 aikana tekoälyn hyödyntäminen työprosessista 15 opetussuorituspisteen tutkinnon osa. Tutkinnon osa on jo monessa ammattitutkinton perusteessa, myös ammatillisten perustutkintojen yhteisten tutkinnon osien tarkastuksessa, joka on voimassa 1.8.2026 alkaen osana toimintaa digitaalisessa ympäristössä osa-aluetta osaamistavoite liittyen generatiivisen tekoälyn toimintaperiaatteiden hyödyntämismahdollisuuksien ja riskien tunnistamiseen. Toisen kohdan mukaan tekoälyjärjestelmän käyttäjien, kuten henkilöstön ja oppijoiden, on tärkeää saada riittävä koulutus tekoälyn vastuulliseen käyttöön. Ja tämä koskee sekä henkilöstöä että oppijoita. Tekoälylukutaito sisältää kyvyn ymmärtää tekoälyn toimintalogiikkaa, kyvyn käyttää ja soveltaa sitä, kyvyn arvioida tekoälysovelluksia ja niiden tuotoksia, sekä kyvyn käyttää tekoälyä eettisesti ja vastuullisesti. Henkilöstölle pitäisi järjestää tarvittava täydennyskoulutus tai perehdytys. Kolmas suositus korostaa avoimuutta ja läpinäkyvyyttä. Tekoälyn käyttöön koulutuksen järjestäjän toiminnassa tulisi olla mahdollisen avointa ja läpinäkyvää.
Just näin. Henkilöstölle ja oppijoille on kerrottava, missä ja miten tekoälyä käytetään. Lisäksi, jos tekoäly on tuottanut kokonaan sisältöä, jota se ihminen ei ole muokannut, se on hyvä merkitä selvästi, että käyttäjät tietää sitten sen sisällön alkuperän. No siirrytään 4. kohtaan. Kestävän kehityksen huomioiminen. Koulutuksen järjestäjää suositellaan arvioimaan tekoälyjärjestelmien käyttöönotossa kestävän kehityksen näkökulmat. Ympäristölliset, sosiaaliset ja taloudelliset vaikutukset. Lisäksi koulutuksen järjestäjää suositellaan ohjeistamaan tekoälyn käyttöä siten, että muun muassa energian kulutus sekä sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys tulee huomioiduksi. Kestävän kehityksen 3 osa-aluetta ovat sosiaalinen, taloudellinen ja ekologinen kestävyys, jotka liittyvät ihan erottamattomasti toisiinsa. Meidän on tiedostettava tekoälyn ekologinen jalanjälki. Esimerkiksi datakeskukset kuluttaa hirveän paljon energiaa ja vettä, ja generatiivinen tekoäly, kuten kuvien luomisen, niin sen ekologinen jalanjälki voi olla todella huomattava. Siksi tekoälyn käytön tulee aina olla perusteltua ja harkittua. 5. suositus käsittelee vinoumia ja virhepäätelmiä. On tärkeää, että koulutuksen järjestäjä edellyttää tekoälyjärjestelmän toimittajilta luotettavaa analyysiä algoritmisista ja datapohjaisista vinoumista ja virhepäätelmistä. Tämä analyysi olisi suositeltava edellyttää hyvissä ajoin ennen järjestelmän käyttöönottoa, ja sen ajantasaisuutta tulisi seurata järjestelmän käytön aikana. Tämä on kriittinen asia syrjinnän ehkäisemiseksi. Vinoumilla ja virhepäätelmillä tarkoitetaan sitä, kun tekoäly tuottaa järjestelmällisesti vääristyneitä tuloksia, mikä voi johtua sitä datasta, millä se on koulutettu, algoritmeista tai sitten ihan tietoisesta valinnasta. Koska tekoälyä ei ole ihmisen kaltaista ymmärrystä, eettistä pohdintaa tai omaa tuntoa, vastuu siitä tuotetun tiedon hyödyntämisestä ja tulkinnasta on aina sillä käyttäjällä, eli ihmisellä. No 6. kohta keskittyy riskien hallintaan ja kriittiseen arviointiin. Koulutuksen järjestäjän on huomioitava riskit, jotka syntyy liiallisesta tekoälyn luottamisesta tai sen käytöstä ilman kriittistä arviointia. Lisäksi on kiinnitettävä huomiota asianmukaiseen riskien hallintaan, erityisesti jos tekoälyä käytetään osana kriittisiä järjestelmiä tai toimintoja. Me kun pääsin vauhtiin, niin mennään eteenpäin. 7. kohdassa siirrytään oppimisanalytiikan viitekehykseen, jota on suositeltava seurata. Mikäli tekoälyjärjestelmä käyttää lisäksi myös datapohjaista analyysiä tai muuta vastaavaa. Kyllä. Oppimisanalytiikan hyvistä käytännöistä voi lukea opetus- ja kulttuuriministeriön julkaisusta Oppimisanalytiikan viitekehys. Hyvät käytännöt oppimisanalytiikan käyttöönotossa ja hyödyntämisessä. Koulutuksessa tekoälyä voidaan hyödyntää apuna opiskelijalle annettavan palautteen koostamisessa tai osaamisen kehittymisen seurannassa, mutta se palautteen anto ei voi kokonaan ulkoistaa tekoälylle. Jos tekoälyä hyödynnetään oppimisprosessin ohjauksessa tai oppimistulosten arvioinnista, on arvioitava sen suhde EU:n tekoälyasetukseen, sillä kyseessä voi olla suuririskiseksi määritelty tekoälyjärjestelmä tai toimi. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on tekijäoikeudelliset asiat. Koulutuksen järjestäjän suositellaan sisällyttävän tekijänoikeudelliset asiat osaksi tekoälyn opetuskäyttöä koskevaa ohjeistustaan. Tekijäoikeuslakia sovelletaan myös tekoälysovellusten opetuskäyttöön. On tärkeää ohjeistaa henkilöstöä ja niitä oppijoita siitä, että tekoälyn kouluttamisessa teosten käyttö ilman tekijäoikeuden haltijan lupaa on kielletty. Lisäksi on hyvä muistaa, että tekoälyn tuottama sisältö ei yleensä saa tekijänoikeussuojaa, koska se ei täytä ihmisen luovan työn kriteereitä.